Edellisessä jaksossa sankarimme olivat Patangurangin saarella, jolla he korjasivat laivojaan, kun häijyttäaikot olivat hyökänneet heidän kimppuunsa. Valmista tuli! Nostakaa minut ylös! Hetkinen nyt vaan. Tässä on yksi kohta, jota pitää vielä vähän parantaa. Olen nyt aloillasi, niin minä näytän sinulle kohdan, jota pitää vähän parannella. Tämä oli viimeinen kerta, kun autan sinua valvomalla työntekoasi. Haha, paras uutinen, jonka olen kuullut tänään. Noin sitä pitää, miehet. Vetäkää! Vetäkää! Hiop! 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 Hyvin toivottu, kumppani. Kaikki vauriot, jotka William Ray ja heidän joukkonsa meille aiheuttivat, on nyt korjattu. Kyllä, Sandokan, olemme valmiit purjehtimaan. Aivan, Labuan saarelle. Heti kun olemme saaneet Marianan turvallisesti pois saarelta, teemme tilimme selviksi Raihin kanssa. Juuri hän varasti vanhempieni valtaistuminen otti saaren hallintaansa. Se tulee olemaan todellinen onnenpäivä. Laiva edessä! Tervehdi heitä. Kuka sieltä tulee? Tremalmanaik miehineen. Mitähän heillä on nyt mielessään? Mehän hyvästelimme jo. Emme voineet antaa teidän lähteä ennen kuin ilmaisemme kiitollisuutemme jollain arvokkaalla esineellä. Sanat eivät pelkästään riitä. Kammamuri. Ota vastaan tämä miekka kiitollisuudemme symbolina. Kiitos. Olen iloinen, kun kohtalo toiminut paikalle. Nämä ovat myös sinulle. Isä kultani antoi tämän helminauhan minulle. Voi ei. Tämä lahja on aivan liian arvokas. En voi ottaa sitä vastaan, en itselleni, mutta annan sen erälle, jonka kauneus on yhtä mittava kuin näiden helmien. Ole kiltti ja kerro, kuka tämä ihastuttava henkilö on. Kuka saa omakseen nämä ihanat helmet? Maria, Labuan saaren helmi. Hän on rakkaimpani ja maailman kaunein tyttö. Nyt ymmärrän. Anna ne hänelle siunaukseni kerran. Ja paljon onnea teille molemmille. Oi! Ruorimies, suunta kohti Labuan saarta. Aivan! Lue Mariana, olen taas pian luonasi. Niitähän tulee paljon. Nuo kalat ihan himoitsevat koukkuasi. Mitä käytät syöttinä? Näitä sardiineja. Ymmärrän. En ikinä löydä keittiöstä mitään hyvää. Siellä ei ole hilloa, ei pähkinävoita, ei juustoa, ei mitään mitä panna keksin päälle. Mitä näikään lentäviä sardineja, juuri niitä haluankin. Nyt nappaapatan. Vaikuttaa aika isolta. Varo, yritän vetää sen ylös. Varo nyt! Mikä makoisa lounas. Kiitti kyydistä, Sampikion. Sinä se vasta osaat kattaa maistuvan lounaspöydän ystäville. Nuo sardiinit olivat herkullisia. Papukaijakalastuksessa teki minun vaikutuksen. Taisit keksiä uuden urheilulajin. Kun otamme huomioon myötätuulen ja vuoroveden, saavumme Lapuan saarelle parissa päivässä. Hyvää työtä, Giro. Kukaan ei osaa laskea matkantekoaikaa sinua paremmin. Labuan saarella meitä kenties onnistaa ja saatamme saada aikaan suuren taistelun. Siinä on lystiä joka iikalle. Se on mahdollista. Mutta saatamme joutua taisteluun jopa ennen sitä. Tähän mennessä Raja tietää jo, ettei hänen suunnitelmassa vangita meitä onnistunut ja että me olemme vapaita. Totta, ja hän tulee kiukkuiseksi kuin ampiainen, eikö vaan? Hän suorastaan raivostuu, joten pitäkäämme silmämme auki. Meillä on paljon vihollisia, jotka etsivät meitä kaikkialta. Yrittäen houkutella meidät ansaan. Komentaja, missä hän on? Laivasi raalasti ruumassa. Ei, älä kerro mitään. Hän on vankityrmässä. Hän on kaahaleissa rannalla ja nousuvirsiin tulossa. Tai hän roikkuu köydestä korkeimmassa tornissamme. Rukoile armoa! Itse asiassa, Raja, hän ei ole täällä pääs pakoon. Miten uskallat tuoda minulle tuollaisia uutisia? Olisit ensin tappanut itsesi. Mitä tapahtui?
Hyökkäsimme Mombragemin saarelle ja saimme Sandokanin ansaan, mutta se liero oli rakentanut uudet laivat saaren toisella puolella. Baronista ei ollut lainkaan apua. Emme olisi saaneet selville, minne se merirosvo oli häipynyt, ellei me olisi löytäneet salaovea. Ja ellen olisi löytänyt salaovea, emme ikinä olisi saaneet selville, minne Sandokan häipyi. Komentajasta ei ole hyötyä meille. Pakko sano, etten ole tyytyväinen tilanteeseen. En lainkaan. Tuo merirosvo ei ole vaaraksi vain koko maaseudulle, vaan mikä vieläkin pahempaa, hän on henkilökohtaisesti uhka minulle. Järkytyin kovasti tuosta uutisesta. Ei kai tarvitse muistuttaa, että Sandokan haluaa ihanan veljen tyttäreni Mariana-neidon. Tiedän sen kyllä varsin hyvin. Sandokan on katala konna. Koska hän on yhä vapaalla jalalla, minun on paras palata kotiin mahdollisimman pian ja ottaa mukaan ylimääräisiä vartioita suojelemaan Marianaa. Ei sitä koskaan tiedä, mitä Sandokan yrittää. Jää tänne ja ole korva tarkkana. Jos kuulet uutisia Sandokanista, pidäthän yhteyttä minuun. Luota minuun. Toivon sitä. Pidä huolta, ettet enää petä minua. En ole ikinä nähnyt tällaista epäpätevyyttä tehtävän suorituksessa. Lähetä heti Janetsille viesti. Tunnistamaton laivan tulossa tänne päin. Kyllä, Kapu. Janets! Viesti Sandokanilta. Tuntematon laiva edessä. Ryhdymme hyökkäykseen. Olet oikeassa. Miehet aseisiin. Jokainen mies omalle paikalleen. Minkä lipun alla he purjehtivat? En ole ikinä ennen nähnyt tuollaista lippua. Mutta emme voi riskeerata. Rajahin joukot saattavat purjehtia väärän lipun alla ja siten tehdä yllätyshyökkäyksen meidän kimppuun. Totta. Jep, juuri niin. Syön vaikka vanhat saappaani. Ellei tuo ole totta. Saamme heidät pian kiikkiin ja silloin saamme tietää totuuden. Sandokanin ja Janetsin laivat alkoivat ajautua erilleen. Heidän tarkoituksensa oli saada tuo uusi laiva ansaan omien laivojensa väliin. Merirosvoja! Kummallakin puolen! Merirosvot ovat hyökänneet kimppumme! Merirosvoja! Taisteluun! Taisteluun merirosvoja vastaan! Asesi! Molemmat puolet valmistautukaa taisteluun! No niin, Giro. Nyt pannaan tuo laiva ansaan välillemme. Malko, ammu nyt varoituslaukaus. Selvä, Sandokan. Hyvin ammuttu. Viestitä heille, että he laskevat purjensa ja odottavat, kunnes nousemme heidän alukseensa. Ne vaativat pysähtymään, sir. Mitä? Päästäisikö nuo roikaleet alukseni? Ei ikinä! Kieltäydy pysähtymättä! Kyllä, sir. Ai niin, he siis kieltäytyvät pysähtymistä. Pitää sitten antaa vähän erikoiskäsittelyä. Patan, painaisitko kivääriäsi? En ikimaailmassa antaudu, kuuletteko? En ikinä! Älkää ampuko! Minä antaudun! Voitte nyt nousta laivaan! Valmistautukaa nousemaan laivaan. Hyvänen aika sentään. Olemme tuomittuja mennyttä miestä. Anteeksi nyt vaan, mutta oletko sinä tämän laivan kapteeni? Kyllä minä olen kapteeni, sir. Epäilemättä tämä laiva saattaa kuulla Saravikin Rajahille. Haluaisin vähän vilkaista paikkaa. Juuri niin, Kapu. Kuka? Minäkö? En päinvastoin. Kiitos. Niin ystävällistä. No niin, miehet. Etsikää kaikkialta. Haluan tietää, onko tämä Rajahin laiva. Pysykää kaukana minusta senkin inhottavat merirosvot. Hyvät naiset, älkää pelätkö. Värikkäät vaatteemme ja karkeat tapamme ehkä pelottavat. Ollaan kyllä oikeita herrasmiehiä ja tiedetään kyllä heti kuka on hieno nainen. Löysetkö mitään jälkeä Rajahista?
Kapteenin logikirjan mukaan tämä on tavallinen kauppalaiva, joka kuljettaa lastia ja matkustajia Borneon reitillä. Ne kuljettavat tosi arvokasta lastia. Eivätkä matkustajatkaan ihan köyhiä ole, katsokaas tätä. Pankaa kaikki takaisin sinne, mistä ne löysitte. Olkaa varovaisia, mitään ei saa ottaa eikä vahingoittaa. Jos niin kerran haluat, Sandokan. Panen tämän takaisin sinne, mistä sen otin, vaikka onkin inhottava tehdä. Hyvä on sitten. Kapteeni, he menivät kannen alle ja näkivät arvokkaan lastimen. Se ratkaisee koko asian. Olemme tuhoon tuomitut. He varastavat kaiken ja sitten tappavat meidät. Kapteeni, olemme pahoillamme kun häiritsemme, mutta olemme panneet kaiken takaisin ja lähdemme nyt. Ettekö varastakaan mitään? Emme toki. Ryöstämme vain Rajahin laivoja. Emme ikinä ryöstä viattomia aluksia. Toivottavasti tämä pussillinen kultaröyhä riittää anteeksi pyynnöksiä. Hyvänen aika sentään. Siinä on enemmän kuin tarpeeksi. Toivotan teille hyvää matkaa. Olkaa varuillanne. Kaikki rosvot eivät ole yhtä rehellisiä kuin me. Tästä lähtien olette meidän lempimerirosvojamme, lupaan sen. Kas vain, luulin, että merirosvot ovat epäkohteliaita, mutta hän oli todellinen herrasmies. Minusta hän oli melko kiehtova ja myös komea. Meidän lienee paras mennä hyttiin. Labuan saarella on maanalainen kammio, jossa Giro asuu. Meidän pitää mennä sinne heti, kun pääsemme maihin. Olen samaa mieltä. Täällä on silloin kova tuuli. Minun on parasta palata laivaan. Meri alkaa olla aika hurjan näköinen. Et voi mennä sinne jollalla, jää tänne. Myrsky nousee ja kaikesta päätellen oikea kunnon myrsky. Miehet, luukut kiinni, laskekaa purjeet ja sitokaa kaikki irrallaan olevat tavarat. Kyllä, sir. Tämä on ihan helppo temppu. Kerron vain, miten herta S:lle tapahtui. En nyt tiedä. Ujattiin aina tällä tempulla. Tässä se oli. Mikä pöllö temppu. Olemme joutumassa myrskyn. Pitäkää varanne, miehet. Se on oikein raju myrsky. Sambiglion! Janet se ikimaailmassa päässyt takaisin omalle laivalleen. Pidä alus paikallaan. Meidän pitää ohjata suoraan aaltoon tai ne upottavat meidät. Kaikki on varmistettu. Taidamme joutua todelliseen suurmyrskyyn. Aivan. Pitäkää lujasti kiinni, sillä nyt meitä viedään. Paras panna tämä pois. Heti paikalla, sir. Valmis myrsky riepoteltavaksi, Rackers. Olen kyllä nähnyt pahempiakin myrskyjä kuin tämä antaa tulla vaan. Aiotko jättää minut katolle alas kalan syönniksi? Saattaisit olla maukkaampi syötti kuin sardiinit. Älä edes harkitse sitä, en mene enää tuonne alas, en mene! Tarkka mikä on Sandokan? Kyllä! Labuan on suoraan edessä, pääsetkö lähemmäksi? Mahdotonta. Siellä on karikkoja, jotka voisivat tehdä laivoihin isoja repeämiä. Sitten minun on paras mennä sinne ilman laivaa. Nyt en voi antaa periksi. Ota Janetsin jollan. Etsi suojaisen paikka, odota kunnes myrsky laantuu. Palaa Labuan saarelle, kun myrsky on ohi. Tavataan Giron piilopaikassa vuorokauden päästä. Oletko nyt ihan varma tästä? Kuulostaa vaaralliselta. Ellet ole siellä ajoissa. Silloin marssitte oikopäätä Labuanelle. Ellen ole siellä vuorokauden sisällä, se tarkoittaa, että vihollinen on vangannut minut.
Sinähän se olet, Janet. Mistä arvasit, että aion? Aiot lähteä Lapuan saarille. Tähän siitä, miten vaarallisuus olisi. Lähdetään! Olen iloinen, kun olet kanssani, ystävä hyvä. Matkaan siis toistaiseksi kaikki hyvin. Hyvinhän tämä menee. Menee jopa kiinni riutaan. Taidamme selvitä. Varo, Janet! Pidä vene suorassa, älä päästä sitä kääntymään. Pidä kiinni jostain. Teemme ehkä pakkolaskun. Taisimme taas huijata kuolemaa. Nyt suojaan. Meitä onnisti, eikö vaan? Pääsimme maihin vammoitta. Toivottavasti miehemmekin pääsevät. On vaikea ohjata tässä säässä. Yritän päästä tuohon satamaan. Emme voi jättäytyä tuulen vietäviksi. Törmäisimme noihin kallioihin. Meidän pitää seurata Kiroa. Vain siten meillä on ehkä mahdollisuus välttää nuo karikot. Meidän on pakko pysyä tässä tai olemme mennyttä. Valmistautukaa jättämään laiva! Nyt se onnistui. Nostakaa ankkuri, lähdemme pois myrskystä. Pelkääpä, että me onnistu. Jos meidän kerran pitää törmätä noihin kallioihin, tehdään se pehmeästi. Katsokaa, minne olemme menossa. Kaikki yläkannelle törmäämme noihin kallioihin. Kylkylsör. Hypätkää! Hyvin tehty, pärjäämme kyllä. Kuinka pitkä matka vielä? Jäädyn kuoliaksi. Älä aina ruikuta. Enää 1 maili. Totta, löydämme pian suojaa, mutta on sääli menettää tuo laiva. Älä välitä. Teemme kaikkemme. Kukaan ei loukkaantunut ja toinen laiva on turvassa. Totta, toisessa laivassa on yllin kyllin tilaa meille kaikille. Hei paitsut, emme ikinä pääse Lapuan saarelle ellette lisää vauhtia. Ainakin myrsky laantui saamatta kovin pahoja vahinkoja aikaan. No, mitä olinkaan sanomassa? Mitä rakkaus tähän liittyy? Joka tavalla setä. En rakasta paroni Williamia ja se siitä. Ja miksen? Hän on hyvästä perheestä, hän on varakas ja myös hyvä sotilas. Mitä muuta voisi toivoa aviomieheltä? Hän nyt ei vain ole se, jonka kanssa haluan naimia. Mutta et myöskään mene naimisiin merirosvo Sandokanin kanssa. Mutta minä rakastan Sandokania. Minulla on jotain saappassani. Älä liiku! En aikonutkaan lähteä minnekään.
noita loistotemppujasi. Hypnoosista on ollut hyötyä. Minun onneni, kun olit paikalla. Helppo juttu mennä. Selvä. Lordin kartano on tuo muurin takana. Mitä meidän pitäisi tehdä? En ymmärrä. Mitä? Käskyt ovat käskyjä. Meidän pitää vain totella niitä, mutta haluaisin silti tietää. Minusta on kumma juttu, että Lordi James halusi tuplavartion täksi yöksi, vaikka mitään ei tapahdu. Kuulin, että Sandokan on vapaalla jalalla ja saattaa ilmaantua tänne. Prinssin valepuvussa. Hän sai Lordi Jamesin näyttämän helmeltä. Minua näköjään odotetaan. Jep, paras olla ryntämättä sinne suinpäin. Tunnen paikat. Voimme piiloutua tuonne huvimajan taa. Ja sitten? Painumme talolle. Minä kiipeän Marianan huoneeseen, kun sinä pidät vahtia alapuolella. Viemme Marianan turvaan ja piiloudumme, kunnes tapaamme pojat. Helppoa. Kyllä, paitsi että on mahdollisuus, että paroni William, Lord James ja jotkut heidän sotilaistaan vangitsevat meidät. Ei mitään syytä huoleen. Olen tehnyt päätökseni. Aion panna helmeni Marianan kaulaan, eikä kukaan tai mikään pysty estämään minua. Kun Sarawikin häijyn raja suunnittelee uusia ansoja ystäviemme päämme menoksi, nämä lähtevät etsimään Marianan neitoa. Tällä välin Lordi James yrittää saada Marianan unohtamaan rakastettunsa Sandokanin. Muistakaa katsoa seuraava jakso.